Joopa joo. Taas täällä. Nyt tähänkin semmonen, ei välttämättä liity kauhean oleellisesti perhosidonta, mutta niin siinä on toinen pieni täky. Eli katsotaan, miten tää onnistuu. Tähän tämmöset. Se on hää. Eli siellä on kuusamo, leppäkerttuvarinen, joku mormuska ja sit rapia 10 senttiä, niin sit siinä on tämmönen pieni koukku ja sit 5 senttiä, niin sit siinä on seuraava. Tää mun setti siikapilkinnässä ollut silloin, kun mä olen pilkkinä vielä Pautteralla 10 vuotta sitten. Katsotaan, jos me zoomaan tuosta. No, valtava hieno, kun kameramies tottelee nyt tänään vasemman kädellä. Mä ajattelin just tällä, että jos mä saisin sen näkymä tuohon. Mä oon oikeasti miettinyt silloin 10 vuotta sitten, että miten tämmösiä pystyisi itse tekemään. Ei tehdä samanlaisia epoksia ja sitten noita väriaineita ja kaiken näköisiä kikkareja ja kakkareja. Alright. Eli tarkoitus tehdä bling bling siikaperho. Katsotaas. Noin. Mahtaakohan toi kamera tarkentaa tuohon. Oh, se ehkä vähän huonosti näkyy, mutta kyllä te varmaan saatte tästä selvää, mitä siinä sitten värkätään. Aloitellaan. Eli koukkuna Kamasa P110, 14 käyrä koukku. Sittenhän myö, siinä oli jotakin kiiltävää. Tämä on ollut mulla ihan oikeasti tytöt ja pojat, niin en mä osaa sanoa 15-20 vuotta tuolla jossain. Jotain tämmösiä askarteluhelmiä. Tässä me sitten tarvittiin. Sitten me tarvitaan tavallaan vähän pohjustukseen. Unitread 60 paksumpaa. Ei tarvi niin kauheasti kiaputella. Ihan mikä tahansa palkoinen käy. Sitten me piellystetään se pohjustus. Mitähän tää nyt sit oli? Nyt täytyy luntata jostain muualta. Glowbrightti. Käytetään punaista Glowbrightti. Sitten me tarvitaan UV-liima. Mä nyt oon käyttänyt tätä, ei mulla muuta. Tälläkin pärjää ihan ok. UV-lamppu. Vähän sohitaan sen kanssa. Ja homma alkaa silleen, että otetaan koukku pienen kätöseen. Pitäisikö mä yrittää vähän zoomata taas. Nyt on kamera myös vähän niinku oikeassa kädessä. No ei se ton kauas mennä. Eli nyt mulla on tää käyrä koukku tässä. Mä voisin itse asiassa varmaan laittaa se tohon. Sittenhän mä voisin zoomata sen lähemmäs takaisin. Noin, joo. Nää askartoluhelmät sit, kun nää niinku oikeesti... Mä kokeilin meina yhden tossa tehdä tämmösen näin. Näyttää olevan aika paljon eri kokoa siinä. Vaikka samasta pussista ottaakin, mut sit kun me mennään näin pieneen koukkuun, niin sen huomaa heti. Tähän tässä sanotaan. Kristall ja 2,5 milli. Marianne Hoppy. Semmonen lukkee tuossa kyllä. En tiedä oikeesti mistä nää on. Tekis mieli sanoa varastettu, mut ostettu silloin ammoisina aikoina. Noni, ei osunut. 2.
tiedä mikä on hyvä määrä. Tätä voi vähän katsoa sitten, kun ne... Kyllä me laitetaan 4. Toi oli ihan hyvän näköinen toi. Tein yhden tossa ennen kuin aloitin. Voi! Kömpelömpi olis purotta. No. Se meni onneksi, että laakistettiin tästä. Koko päiväiset heitellä noit kuumia. Sitten me käännetään toi. Pikkusen kirjan. Nää rupeaa olemaan aika loppuna mun leuhamaa. Kerran hakannut jo. Niin vasarakin vähän jo muotoisa. No ja nyt se näkyy siinä. Suht koht buenosti. Siinä on 4 tommoista kuulaa tuossa koukulia. Sitten kun meillä on tää kuulien jälkeen tää koukun käyrä, niin laitetaan sinne valkoista sidontalankaa kiinni. Noin. Niin tota noin, niin. Kun tää on valkoista sidontalankaa, niin täällä me saadaan tavallaan lukko myös noin. Kuulat, että se ei jää sit pelkä sen liiman varaa tohon koukulle. Noin. Puolipolvi ja toinen. Siihen nyt kauheasti ei tarvitse puolipolvi laittaa sen takia, kun tulee toi glow-brightti päälle. Siihen glow-brightti kiinni. Mä oon tehnyt tää yleensä, kun mä teen mitä tahansa perhoja, käytän tätä glow-brightia, niin mä yritän sen tehdä silleen, että mä niin sanotusti etsin ja taakse, että siinä on niinku kaksi kerrosta glow-brightia. Ja sen takia oikeasti toi valkoinen on tuolla alla, että me saatiin tästä niinku oikeasti punainen, että jos se glow-brightin vetää suoraan tuohon koukun päälle, niin sitten kun se kastuu ja niin poispäin, niin se ei välttämättä ole punainen, se ei loista ihan yhtälaisesti. Mutta tässäkin jokainen tehköön tyylillä. Kun näitä spiikotteja on 1 tai 2 tai 6, niin se on niin näppärä tehdä ton. Vaihtaa toi, katkaista lanka ja pistää uusi. Sitten sipoitellaan tota UV-liimaa. UV-liimaa voi laittaa oikeasti vain ja ainoastaan tuohon lankojen päälle. Mä laitan sitä tohon, myös tuohon kuulien päälle, koska mulla on semmonen hantsi haju tästä aiheesta, että nämä kuulat tulisi niin kuin lasikuuli. Mutta enpä tiedä, enkä jaksa ottaa selvä. Sitten mä levittelen tän kärjen kanssa silleen, että sitä on pikkusen tuolla joka välissä, joka kohdassa hiukan. Silleen, että siihen tulee sellainen pehmeä kelma päällä. Noin. Se on levitetty sinne. Sitten me otetaan ja ruvetaan sohimata. UV-lampukainen. Varmaan huomattu, että vaikka noi on kristallikuuli, niin kun se UV-valo tähän antaa, niin himpun verran toi loistaa nämä kristallikuulat tai lasikuulat. Lamputellaan ihan rauhassa, kun ei tässä ole valmis maailmassa mihinkään kiinni. Joka puolelle pyöritellään. Sitten ennen kuin se laittaa pilkkikukkaroon, niin ihan sama on tässä vaiheessa oikeasti tsekata toi, ettei sitä vaan mene tonne. Ei ole meinaan kivaa tuolla jäällä ruveta kaivaa. Olihan sitä siellä. Vaikka en omasta mielestä laittanutkaan, niin siellä oli reikä täynnä. Niin varsinkin jos niin pilkkii erikseen silleen, että ei ole
perho kalastusromui mukana, että olisi takissa roikkuisi joku neula tai vastaava. Tommonen tuli ja katsotaas, otetaan tuosta harmaa tausta siihen ja katsotaan saadaan järkevästi näkymään tuo perho siitä. Setä pistää silmälasikin päähän. Kyllä, ihan hyvin näkyy. Onko sieltä zoomis vielä väärä suunta? Joo, ei tarkin aina. Tuo se tarkentaa ja kerro vielä. Ei tarkennu. Olkoon sitten. Tuohon se tarkentaa. No, toi oli tommonen. Ja tietysti noit kuulii sit miljoonaa eri väriä ja persi se eri väriä ja kaiken näköistä. Ja ei muuta kuin naama jääreikään ja katsomaan onko siellä siikoja. Onkin ne pois sieltä. Heippa tiralla.